hei! Mä oon taas täällä metsämökillä. Ja tulin tänne puuhastelemaan. Sain nyt sahattua loppuun tuon pinon tosta. Ja se meni nyt hyvin. Mielestäni jo paremmin. Mä nyt kokeilin toista telinettä. Et joo, siihen vois varmaan pinoita ihan täyteenkin noita puita, mutta mä nyt vielä varovasti kokeilin 2 ja 3. Että mulla on niin tarkkaa, että mä tykkään, että ne on just tietyn mittaisia noi puut, niin sit mä ajattelen, että jos siinä on tosi paljon niitä rankoja, niin sitten se on hankalaa. Joo. Mutta täällä on taas tosi mukava olla. On ihana rauha. Ja aina kun tänne tulee, niin ei tee kyllä mieli lähteä pois. Et tänne on tosiaan muutaman tunnin matka tuolta Savosta. Ja tulin nyt tänne muutamaksi päiväksi ruokkimaan lintuja ja tekemään kaiken näköisiä juttuja. Ja kuten näkee, lumet on täältä sulanneet aika lailla pois. Siitä on viimeksi kuukausi, kun on täällä ollut, niin siinä välissähän on tullut varmaan 3 tosi paljon lunta ja sitten ne on aina sulanut pois. Ja nyt on tosiaan näin, että tuntuu jollain tapaa hirmu keväiseltä. Tosin nyt on muutamasti pakkasta. Mutta eiköhän talvi vielä tänne moneen otteeseen kerkeä. Mutta minä ajattelin vähän esitellä tätä mökkipaikkaa. Olen kerran tehnyt esittelyvideon ehkä 2 vuotta sitten, mutta se on englanniksi tehty. Ja sen jälkeen täällä on kuitenkin vähän tullut muutoksia ja näin. Niin ajattelin, että jos käydään nämä paikat tästä lävitse. Tämä tontti on vajaa 2 hehtaaria. Ja aika puustoinen on, kuten huomaa. Että tämä puoli tonttia on tämmöinen aika risukkoinen toi metsä. Että siinä olisi kyllä sitten sahalle vähän käyttöä. Että varmaan sitten tuossa jossain vaiheessa kun kerkee, niin se on mun sellainen iso projekti, minkä haluan sitten tehdä täällä. Niin ajattelin, että jos kierretään tosiaan täältä näin, että mitä kaikkea täältä löytyy. Elikkä tää on aika lailla sellainen, että tää mökki on tässä kaiken keskellä. Ja sitten tosiaan se rakoliiteri, missä mä olin äsken, niin se on tosiaan tuolla puolella tätä tonttia. Ja sitten tuossa on vieressä toi tallirakennus. Ja siinä on tosiaan sellainen verstastila. Ja sitten puuvaja. Ja sitten tuossa päädyssä on huussi. Ja sen on aikoinaan
rakentanut sellainen kullankaivajamies, ketä tässä on ennen asustellut. Ja tää itse mökki, niin tää on tosiaan erämökki, että ei ole sähköä eikä juoksevaa vettä. Ja aurinkopaneeli siinä on, että saa vähän sähköä puhelimen lataukseen ja sitten tuossa on sellainen pieni jääkaappi. Ja tää on tosiaan tämmönen kiva metsäpuuhamaa, missä on aina kaikenlaisia projekteja meneillään. Ajattelin niistäkin nyt vähän sanoa, että mulla on ajatuksena tosiaan se metsä, sitä raivata. Ja sitten mökin edusta, niin joskus aikoinaan kun lampea on laajennettu, niin tässä on sitten tietenkin myllätty. Niin se on tollainen epämääräinen heinikko, mikä siinä kasvaa, niin sit sitä on jotenkin aina ei niin mukava katsella kesäisin, kun ei se oikein sovi tänne metsään. Kuntta olisi tosi kiva, mutta en tiedä, onko se mahdollista, että kun sitä pitäisi kai kastella niin paljon siinä alussa, niin kun ei oikein pysty kastelemaan. Ja sitten jos täällä ei ole niin paljon, niin sitten se olisi ikävä, jos se menisi piloille. Mutta mä ajattelin, että mä siihen ehkä perustan pienen kukkakedon, koska tuolla on huussista syntynyttä kompostimultaakin tosi isot määrät ja ne pitäisi johonkin saada levitettyä, niin se tuli sitten siinä hyötykäyttöön, että tuohon perustaisi tosiaan tällaisen off-grid kasvimaan ja myös istuttaisi kukkasia, niin se voisi olla ihan nätti. Et siinä on tosiaan yksi projekti. Ja sitten tuossa lammella tuo laituri, niin se on kans vähän vinksallaan ja se kaipaisi pientä säätöä. Niin siinä olisi kans yksi tämmönen projekti, mikä odottaa tekijänsä. Ja joo. Nyt jatketaan vähän matkaa. Nyt lähdetään tuonne tontin toiselle laitaan. Täältä löytyy vanha off-grid jääkaappi. Eli se on tuollainen maahan upotettu isohko metallinen kontti. Mutta että sitä ei saa nyt auki, koska se on jäässä. Mutta tää on kans yksi, minkä mä haluaisin kunnostaa. Että se säiliö itsessään on vielä ihan ehjä. Mutta muuten tää on vähän kans vinksallaan, niin olisi kiva saada laitettu kuntoon. Ja tuossa vieressä solisee pieni puro. Että tuolla kallioilla on sellainen iso komea suolampi. Niin sieltä sitten virtaa vesi tänne lampeen. Täällä on tosiaan
laavu. Tää on pystytetty tähän viime kesänä. Siitä löytyykin sellainen hauskanen kooste-videon pätkä. Ja no tässä on vielä vähän viimeistelyä, mutta että muuten aika lailla valmis. Ja muutama yö tässä on tullut vietettyä, että tää oli kyllä tosi kiva ja nyt tässä on toi nuotiopaikka, että sellaista täällä ei oikein ollutkaan. Niin. Ja täältä löytyy savusauna. Ei ole alkuperäinen, että kullankaivaja oli onnistunut polttamaan vanhan savusaunan. Niin tää on sitten rakennettu. En tiedä milloin. On se nyt varmaan ainakin yli 10 vuotta vanha. Mutta tää on kyllä tämän paikan, miksi sitä voisi sanoa, jalokivi. Että tykkään tosi paljon. Tästä pääsee kans uimaan sit tuohon lammelle. Ja sit siihen ollaan laitettu tällaiset pitkokset. Mulla on tässä toi riistakamera kuvaamassa ollut nyt muutaman päivän. Tässä on ollut joskus pöllö. Niin jospas kävisi tuuri, että se tulisi taas, niin olisi kiva nähdä. Täällä on myös yksi keskeneräinen projekti, rakoliiteri. Tähän on sitten tarkoitus laittaa savusaunan ja tuon laavun polttopuut sitten suojaa. Että täällä on kans ympärillä kaiken näköisiä puukasoja odottamassa moottorisahaa. Jes, eli kierros alkaa lähestymään loppua. Täällä on vielä viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, minun Lapinkota. Se oli tosiaan luonto- ja eräopaskouluni yksi näyttötyö. Ja itse asiassa valmistuin vihdoin ja viimein siitä koulusta joulukuussa. Eli se on nyt tosiaan ohi. Tuo kota on ollut tosiaan pitkäaikainen haave. Ja täällä se nyt on noissa metsässä. Sen koommin en viittinyt esitellä sisätiloja, koska vielä on kuitenkin sen verran pimeää, niin tänään on vielä pilvinen päivä, niin ei varmaan oikein onnistuisi. Mutta tällainen on tää mökkimetsä. Täällä kyllä riittää puuhasteltavaa. Ja saa nähdä mitä vielä tulee keksittyä. Mutta että homma on ja se on hyvä. Tykkään kyllä. Kiitos tosi paljon kun katsoit tämän videon. Minä menen nyt jatkamaan vielä sitä mun puuhommaa. Kerään ne pöllit sieltä pinoon. Ja sitten tietysti saunan lämmitykseen. Ja nähdään taas pian.